paljolti tällainen turvallisuusajattelu. Turkki on kyllä aikamoinen puskuri tuonne islamilaiseen maailmaan, jonka nyt on tietysti taas kerran nähty olevan aika levotonta. Kuitenkin omissa ajatuksissani tietyllä tavalla rinnastan aika paljon Turkin ja Venäjänkin suuria naapureita molemmat, joilla molemmilla on tällainen hyvin merkittävä vaikutus itse asiassa unioniin. Turkin kanssa nyt tietysti puhutaan sitten jo jäsenyydestä, joka kuitenkin on ilmeisesti hyvin, hyvin pitkä tie. Se on sitä jo ollut, ja niin kuin totesittekin, niin Turkissa ehkä sitten on vähän kyllästymistäkin jo asian tiimoilta. Mutta kyllä minusta tällainen hyvin hyvä suhde Turkkiin ja sen kehittäminen kohti jäsenyyttä on kyllä ihan paikalla. Toisaalta tällä hetkellä monessa maassa karsastetaan Turkin jäsenyyttä. Esimerkiksi Saksassa tällainen karsastus on nousussa. Se pitää tarkoin paikkaansa. Ranskassahan oli hyvinkin kielteisiä tuntemuksia, jotka ehkä nyt ovat hivenen laimentuneet, mutta ja sitten noin yleisemmin on tietysti nähtävä se seikka, että unioni on aika äkkiä niellyt paljon uusia jäseniä. Ja kyllä unionilla on ollut aikamoisia sulatusvaikeuksia siinä suhteessa. Kun puhutaan Euroopan unionista, niin puhutaan myöskin paljon nykyään ja kirjoitetaan paljon Venäjän ja EU:n välisestä viisumivapaudesta.